Tampereen elokuvajuhlilla näytetään useita metsäaiheisia elokuvia osana laajempaa metsäteemaa. Näytösten elokuvissa käsitellään ihmisen suhdetta metsän kanssa. Mikä on ihmisen paikka luonnossa? Onko se jotain, joka kuuluu meille vai kuulummeko me sille? Metsän työt-näytös osoittaa kritiikkiä utilistiselle metsätaloudelle ja antaa lähemmän kuvan erilaisista metsätöistä. Olemme haastatelleet elokuvan tekijöitä, joiden elokuvia näytetään osana teemaohjelmistoa, ja kysyneet heidän työprosesseistaan sekä suhteestaan luontoon. Scenic View on lyhyt elokuva metsämaisemasta ja metsämaiseman katsomisesta. Mua tosiaan kiinnosti luontokuvaus, joka on tosi erilaista dokumentaarista kuvaamista, miten se maisema tavallaan muuttuu, kun sitä katsoo kuvaajan silmin. Luonnontilainen metsähän on meille hirveän tuntematonta, että elokuvahan tavallaan esittää, että luonnontilainen metsä olisi nykykatsojalle tavallaan satumetsää, koska me ei enää tiedetä, että miltä se näyttää. Miten marjoja poimitaan? Siis kertoo marjanpoiminnasta Suomessa, thaimaalaisista marjanpoimijoista tuolla Lapissa. Ja voisi nyt tähän metsäteemaan liittyen sanoa, että se kiertyy kokonaan tämän metsän ympärille, mutta monella tasolla. Että siinä on se metsä tämmöisenä resurssina, mistä näitä marjoja kaupallisiin tarkoituksiin poimitaan. Sitten toisaalta siinä on myös tämä puoli, että metsä tavallaan maisemana, semmoisena identiteetin osana, mikä se sitten on paikallisille. Ensimmäistä kertaa olin tämmöisessä vanhassa metsässä tehdessäni mun elokuvaa Metsänpeitto. Tämä mun päähenkilö Markku on lapsesta asti nähnyt tonttuja ja keijuja ja hän kokee olevansa luonnonhenkien kanssa yhteydessä. Ehkä se on jäänyt tästä elokuvan teosta, kun Markku puhuu siinä, että kun pääsee tämmöiseen yhteyden tilaan luonnon kanssa, niin sulle muodostuu eräänlainen metsännenä, mikä on myös suomalaisessa kansanperinteessä. Kerrotaan tämmöisestä metsännenän syntymisestä. Ja se tarkoittaa sitä, että sä ikuisesti kaipaat takaisin sinne metsään. Mun mielestä luontodokumentti elokuvissa nykypäivänä väistämättä on jonkinlainen kauhuelokuvan tunnelma läsnä, jos ajatellaan ympäristön tilaa tänä päivänä. Tavallaan koko tämä meidän elämä perustuu täällä tietysti luontoon ja sitä myöten metsään. Ja sitten tietenkin se on tällä hetkellä myös poliittinen asia. Mulle se on aina ollut tosi tärkeä ympäristö. Päivittäinen kosketus johonkin lähiluontoon, niin se on kyllä mulle tärkeää. Luonto ja erityisesti metsä on mulle tosi tärkeä. Ja ihan lapsenakin olin paljon luonnossa. Esimerkiksi meidän kesämökillä. Kun me katsotaan sitä maisemaa tietenkin niin vahvasti omista lähtökohdistamme, johon vaikuttaa maisemamaalauksen perinne, niin meidän on vaikea ymmärtää sen maiseman taustalla elävää ekosysteemiä ja hahmottaa sen olemassaoloa. Sen takia tässä elokuvassa on mukana tällainen fiktiivinen osuus, missä on efekteillä tehtyjä kuvitteellisia luonnon ilmiöitä. Ja tällä efektiosuudella halutaan kuvata tätä väärin ymmärrystä, mikä on ihmiskatsojan ja sen maiseman välissä. Mun suku on tosiaan kotoisin tuolta alueelta, missä toi on kuvattu miten marjoja poimitaan. Niin mä aloin kuulla sieltä sellaisia aika jänniä juttuja siitä, että miten paikalliset puhuu näistä thaimaalaisista marjanpoimijoista ja miten ne koki tämän tilanteen. Se oli musta kauhean jännä, koska he koki hirveästi, että heitä jotenkin tässä sorrettiin. Ja sitten samaan aikaan olin kuitenkin kauhean tietoinen, että tässähän tulee ihmisiä toiselta puolelta maailmaa, jotka tulee ei mistään varakkaista oloista. Ja he joutuu itse maksamaan kaiken ja jotenkin, että selvästi heitä tässä hyväksi käytetään. Niin sitten se oli vaan jotenkin, siinä oli jotain tosi absurdia siinä koko tilanteessa. Niin mä kiinnostuin tästä ja lähdin sitten miettimään, että miten tätä voisi sitten elokuvallisesti ilmaista. Mä itse asiassa lähestyn äänen kautta myös metsää. Esimerkiksi kun kuvattiin sitä metsänpeittoa, siellä oli hyttysiä, monia eri lajeja, jotka kaikki piti erilaista ääntä. Polttiaisia, mäkäräisiä, paarmoja, mutta ne kaikki aivan kuin ne olisi laulanut yhdessä kuorossa. Ja ne oli jopa, niin kuin voisi sanoa, musikaalisesti toistensa kanssa harmoniassa. Ja ne on ihan oikeita äänityksiä, mitä tuossa Metsänpeitto-elokuvassa on.
tosi kiinnostavaa nähdä nämä metsäteeman elokuvat ja tosi kiva, että Scenic View on päässyt siihen mukaan. No musta on ihan mahtavaa, että elokuva esitetään tässä metsäteema-ohjelmistossa. Että ihan huippuhienoa, että se on sinne valittu ja tosi iloinen on siitä. Se on 12 vuotta, kun tämä elokuva on valmistunut. Niin se tuntuu aika hauskalta, että tälleen vuosien jälkeen festivaaleilla, niin kyllähän se on tosi mukavaa.